Selkkori. Anna muna selkkori. Ei. Eläimistöä. Mutta päällikkö, miten? Älä sitis, älä! Mainoslehtiset, mutta miksi? Katso! Mutta miksi? Katso! Miksi? Kunhan kilpikonnamme kuulevat ilmaisesta ranssasta, he joutuvat suoraan pizzaan. Kaksi pizzaa saadaan. Minä vivänin. Minä vihaanana. Toivottavasti olet tutustunut huolella. Wow, hello. Joskus on tehokkaampaa saa. Suikitaan perse shakein alla, shakein perseeseen. Valmistautukaa Uber-revy. Hän on hän. Vittu, mikä sotkuu yhdestä akusta. Mä oon päättänyt, että tästä Missä se kavakisesti? Saa Paska, mikä paska, koko paska. Mistä ollaan, Jim? Lehmä. Mitä? Lehmä. Mitä? Lehmä. Nyt mentiin. 1, 2, 3, ole hyvä. Sisarara, siis. Ovena.